Okei, järjestötädin toinen tupetus. Kerron riihitapahtumasta tänään messukeskuksessa. Hieno spektaakkeli, oikein kansainvälistä tunnelmaa, keskellä lava, ympärillä 60 pyöreää pöytää, joiden ääressä paljon osallistujia sote-alan järjestöistä, kuntapuolelta, rahoittajatahoilta ynnä muuta. Tapahtuma hienosti fasilitoi Jussi Heikelä ja esiintyjinä olivat muun muassa paralympialaisista kultaa voittanut Toni Piispanen, joka karate-onnettomuuden jälkeen palasi hienosti urheilijaksi mahdottomasta mahdolliseksi. Sitten mielestäni paras päivän puheenvuoroista oli How Technology Becomes Nature, kuinka teknologiasta tulee osana luontoa. Gert van Mensvoort, taiteilija, tohtori ynnä muuta, kertoi inspiroivan luennon muun muassa siitä, että tulevaisuudessa on vaikka nanomaaleja ja naps, mä saan vaihdettua seinän sisustusväriä. Muun muassa tästä. Sitten yksilölle sopivista palveluista oikein kuivakka, ihana virkamies, huumorintajuinen Risto Mäkinen, johtajalääkäri Helsingin kaupungilta, kertoi Helsingin kaupungin sote-uudistuksesta, kuinka potilaita tullaan sähköisen kyselyn avulla kanavoimaan. Tarvitsevatko lääkärihoitoa vai selviävätkö itsehoidolla? Ja viimeisenä, mutta parhaana, mutkin tupettamaan innostanut Eetu Pesonen Ed Speaks kanavalta ja kansanedustaja Jani Toivola keskustelivat nuorten yhteisöllisyydestä ja osallisuudesta. Että ollaan niissä kanavissa läsnä, missä nuoret on, kuunnellaan heitä ja keskustellaan. Ensi vuonna riihi tulee jatkuun. Tässä välissä näitä 60 pyöreän pöydän ideaa jatkojalostetaan. Niistä ehkä tulee projekteja, ehkä liikeideoita, ehkä rahoitettavia juttuja, mutta mä tuun seuraan tätä hommaa, seuraa säkin. Ja ensi vuonna 2017 järjestötäti on mukana riihessä. Siellä nähdään. Moi!